Tallenteen tarjoaa audiopankki.com. Kanssani on tänäänkin keskustelemassa Media 7 raamattuopiston johtaja pastori Aimo Helminen. Minä olen Hannele Amberla ja toimin Media 7 raamattuopiston opinto -ohjaajana. mitä tapahtuu ihmisen kuollessa, missä kuolleet ovat tällä hetkellä ja onko meillä toivoa jälleen näkemisestä. Me valmistaudumme yleensä hyvin tärkeisiin elämän vaiheisiin, ensimmäiseen koulupäivään, opiskelujen jatkamiseen, valmistumiseen, työtehtäviin ja niin edelleen, mutta kuolema koskettaa jokaista ja kuitenkin sen ajatteleminen työnnetään helposti taka-alalle. Aimo, Voidaanko tietoa lisätä tässä asiassa ja tarvitseeko kuoleman herättää pelkoa? Kuolema herättää ihmisessä pelkoa, sillä luonnostaan ihmisellä on siellä sydämessä sellainen elämän halu. Kuoleman ei kuitenkaan tarvitse meitä pelottaa, sillä raamatussa sanotaan, että meillä on toivo kuolemankin tuolle puolen. Raamattu on tällainen toivon uskonto ja Raamatussa annetaan aika vankat perusteet myöskin sille, että meidän ei tarvitse potea tällaista kuoleman pelkoa, joka erottaisi meidät iankaikkisesti ja lopullisesti kaikista rakkaistamme. Jeremian kirjassa Luussa 29 sanotaan näin: Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Rauhan eikä turmion ajatukset. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Raamatussa osoitetaan, että kuolema tuli maailman synnin seurauksena, eikö niin? Kyllä, se on totta. Raamatussa puhutaan siitä, kuinka ensimmäinen ihmispari oli sinne Edenissä ja sitten Jumala koetteli heitä tämän hyvän ja pahan tiedon puun kautta. Ja ensimmäisen Mooseksen kirjan toisessa luussa Jumalan käsky oli hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, pitää sinun kuolemalla kuoleman. Ihmisen sitten rikottua tätä Jumalan käskyä vastaan, niin, niin sitten voidaan sanoa aivan niin kuin Paavali sitten Uudessa Testamentissa ottaa tämän saman teeman ja aiheen ja viittaa tähän syntilankemuskertomukseen. Raamatun aivan alussa hän sanoo näin, niin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat syntiä tehneet. Joten raamatun kertomuksen mukaan raamattu esittää kuoleman elämän täydelliseksi päättymiseksi. Siinä todetaan Herran sanana myöskin näin, jos otamme sitten muitakin raamatun jakeita. Muun muassa Hesekilin kirjassa 18. lukuja ja 4 sanoo, se sielu, joka syntiä tekee, sen on kuoltava. Tai psalmissa 146 sanotaan, kun hänen henkensä lähtee hänestä, niin hän tulee maaksi jälleen. Tai niin kuin Saarnajan kirjan 12. luvussa sanotaan, ja Tomu palajaa maahan niin kuin on ollutkin, ja henki Jumalan tykö, joka on sen antanutkin. Näitä raamatun tekstejä usein lainataan hautajaisissa, muun mm. muassa papin sanat arkun äärellä, maasta sinä olet tullut ja maaksi pitää sinun jälleen tulevan. Joten kuolema on yhtä normaali asia tässä elämässä kuin on syntymäkin. Joka päivä kuolee toisia pois, kun toisia syntyy tänne. Joten raamatussa kuolevaisuus on aina läsnä sen tähden, että ihminen on langennut syntiin. Lainasit tuossa saarnaajan kirjan tekstiä Henki palaa Jumalan tykö, niin että tämä henki ei ole ihmisen niin sanottu sielu, joka nyt olisi päässyt taivaaseen. Mikä sitten on se, mitä meissä kutsutaan sieluksi ja mitä sille tapahtuu. Meillä ihmisillä on tosiaankin tämä taivas ikävä voimakkana, varsinkin meillä kristityillä, mutta yleensä uskonnoissa aika paljon puhutaan kuolemanjälkeisestä elämästä. Ja tätä kuolemanjälkeistä elämää sitä käsitetään eri tavoin. Vanhassa kreikkalaisessa filosofiassa oli hyvin jyrkkä tällainen kahtia jako sielun ja ruumiin välillä ja ajateltiin, että se siele on se ikuinen, ja ruumis on tämä katoava ja, ja, sielu sitten on iankaikkinen ja se on se todellinen. Sitten on myöskin monissa uskonnoissa tällainen käsitys sielun vaelluksesta, että ihminen ei oikeastaan koskaan kuole. Ja siellä syntiin itse asiassa tuo käärmekin sanoi Eevalle, että te suinkaan kuole hän koitti ikään kuin kiistää sen, että Jumala sanoi, että olette kuolemalla kuoleva, jos lankeatte tähän ja otatte sen hyvän ja pahan tuon tiedon puun hedelmästä. Eli symboli siitä tottelemattomuudesta Jumalalle, että sen seurauksena oli kuolema. Ja nyt kuitenkin tällaisia erilaisia käsityksiä on siitä, mitä ihmiselle tapahtuu kuoleman jälkeen. Mutta jos katsomme luomiskertomusta, jonka jälkeen tapahtui myöskin sitä tämä syntilankemus. Kuinka ihminen luoti? Minkälainen ihminen on ensimmäisen Mooseksen kirjan toisessa luvussa ja kesä seitsemän, jos katsomme, mikä on tämä sielu tämän vanhan raamatullisen käsityksen mukaan. Kun ihminen luottiin, sanotaan näin, silloin Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraiminsa elämän hengen ja niin ihmisestä Tuli elämäsielu. Siis sielua ei puhallettu ihmiseen. Ei ollut jotakin iankaikkista sielua, joka oli olemassa ja sitten se puhallettiin ihmiseen ja sitten se sielu lähtee hänestä ja jatkaa olemassaoloa jossakin muualla ruumiissa tai jossakin muussa elämässä ikään kuin jälleen syntyisi johonkin toiseen tai, tai sitten jatkaisi elämää jossakin muualla. Eli toisin vain Jumala saattoi antaa elottomalle ruumiille elämän. Ihmisen luominen siis voidaan tämän tekstin mukaan ilmaista seuraavasti, että on ruumis plus elämän henki ja se on yhtä kuin elävä sielu. Ja tässä sielu ei ole osa ihmistä, vaan ihminen kokonaisuudessaan, siis elävä olento. Kun ihminen puhaltaa sitten ulos viimeisen henkäyksen, sanotaan joku kuvainnollisesti, että henki lähti hänestä, siis hän kuoli. Elämä lakkaa, tämä kokonaisuus häviää, eli silloin Tämä elävä sielu miinus tämä elämän henki, silloin jää vain kuollut ruumis jäljelle, joka sitten maahan haudataan ja lasketaan. Vaikka raamatussa sitten käytetään sanoja sielu ja henki jossain määrin erilaisissakin merkityksissä, niin koskaan kuitenkaan tämän sielusanan yhteydessä ei käytetä sanaa, että kuolematon sielu. Se tulee aivan jostakin muualta kuin raamatusta. No onko sitten niin, että kuolemattomuus on yksin Jumalalla? Niin, se on jumalallinen ominaisuus, joka hänellä on, koska hän on itsestään oleva, iankaikkinen Jumala, niin sen tähden muun muassa avostoli Paavalikin viittaa tähän tosi seikkaan sanotaan, että hän on kuningasten kuningas, herrain herra, jolla ainoalla on kuolemattomuus, sanoi ensimmäisen Timoteos kirjessään Paavali kuudennessa luvussa. Eli Jumalalla ainoalla on kuolemattomuus. Tämä on peruslahtokohta sille, että on ero luojan ja luodun välillä. Luoja on itsessään kuolematon, iankaikkinen luotu. On kuolematon ainoastaan silloin, jos luoja, Jumala, niin päättää ja sallii. No, Jeesus voitti haudan ja kuoleman vallan, ja eikä myös hänen kauttaan häneen uskovat herätetä kerran kuolleista. Niin tässä se todellinen kristillinen toivo nimenomaan onkin. Eli että me Kristuksen tullessa saamme lahjaksi kuolemattomuuden ja katoamattomuuden. Kristuksen kautta meilläkin on toivo. Jeesus sanoi ilmestyskirjassa ensimmäisessä luussa, Minä elän ja minä olin kuollut ja katso, minä elän aineen kaikkisesti ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Ja Paavali kohdatessa Jeesuksen siellä Damaskoksen tiellä. Hänkin sai tämän iankaikkisen elämän toivon nimenomaan Jeesuksen kautta ja hän todisti siitä näin korintolaisille 15. luvussa. Nytpä Kristus on noussut kuolleista, esikoisena kuoloon nukkuneista. Sillä koska kuolemaa on tullut ihmisen kautta, niin on myöskin kuolleiden ylösnousemus tullut ihmisen kautta. Sillä niin kuin kaikki kuolevat Aadamissa, niin myös kaikki tehdään eläviksi Kristuksessa, mutta jokainen vuorollaan esikoisena Kristus sitten Kristuksen omat hänen tulemuksessaan. Ja apostoliste vielä jatkaa ensimmäisen tesonkäyskirjeen neljässä luussa hän sanoo, että meidän ei tarvitse uskovina surra kuoleman edessä. Ja hän sanoo näin, mutta me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminen siitä, kuinka poisnukkuneiden on. Ette te murehtisi niin kuin muut, joilla ei toivoa ole. Sillä jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova poisnukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Edelleen hän sitten vakuuttaa vielä näin jakeessa 16, Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Kristuksen uskovina kuolleet herätetään haudoistaan Jeesuksen saapuessa, mutta hänen tullessaan maan päällä on myös elossa olevia ihmisiä. Mitä elossa oleville silloin tapahtuu? Niin, Paavali sanoo myöskin näin siinä ensimmäisen korittolaiskirjan 15. luvussa, jota jo tässä lainasimme sen luvun loppupuolella. Hän sanoo näin, että katso minä sanon teille salaisuuden emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme yhtäkkiä silmän räpäyksessä viimeisen pasunan soidessa, sillä pasuna soi. Ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. Hän tarkoittaa siis niitä, jotka ovat elossa Kristuksen tullessa ja ovat Jumalaan uskovia. Ja sitten hän sanoo, sillä tämän katoavaisen pitää pukeutumaan katoamattomuuteen ja tämän kuolevaisen pitää pukeutumaan kuolemattomuuteen. Eli Kristuksen tullessa Elossa olevat Jumalan omat, uskossa kuolleet myöskin. He kaikki silloin muutumme. Muutumme. Kuolemattomuuden saamme lahjana silloin. Se, se on meille annettu. Totta kai se on jo silloinkin, kun me uskomme Jeesukseen Kristukseen, niin, niin tämä lahja on ikään kuin jo ennakkoon meille luvassa, mutta se realisoituu sillä hetkellä, kun, jos olemme nukkuneet kuoleman unen, nousemme haudoistamme ja me muutumme. Silloin kuolemattomiksi Kristuksen armosta ja hänen iankaikkisen elämänsä sen lahjan perusteella, minkä hän on meille antanut, jonka hän on hankkinut ristillä. Ja myöskin niille, jotka ovat silloin elossa, hekin muuttuvat silloin. Eli niille, jotka hyvässä työssä kestävinä etsivät, sanoo Paavali näin, kirkkautta ja kunniaa ja katomattomuutta, hän antaa iankaikkisen elämän. Eli evankeliumi on meille se avain sen elämän ja katoamattomuuteen. Eli se on meille Jumalan armolahja. Kristuksen Jeesuksen ilmestymisen kautta, joka kukisti kuoleman ja toi valon elämän, sanoo Paavali, me saamme tämän katoamattomuuden evankeliumin kautta. Toisen Timoteuksen 1 ja 10 Paavali kirjoittaa tästä. No entä sitten he, jotka eivät usko Jeesukseen, tai jotka eivät olleet kuolleet Jeesukseen uskovina, milloin heidät herätetään. Niin, koska Raamattu kuitenkin puhuu kahdesta ylösnousemuksesta ja, ja, itse Jeesuksen sanat tässä selventävät asiaa. Jeesushan sanoi Johanneksen evankeliumin viidennen luvun mukaan näin, että älkää ihmetelkö sitä, sillä hetki tulee, jolloin kaikki, jotka haudoissa ovat, kuulevat hänen äänensä. Eli nyt tässä on kysymys kaikista. Jeesus sanoi, että kaikki kuulevat hänen äänsä, tulevat esiin ne, jotka ovat hyvää tehneet elämän ylösnousemukseen, mutta ne, jotka ovat pahaa tehneet tuomion ylösnousemukseen. Joten Jeesuksen sanan mukaan on olemassa kaksi ylösnousemusta. Tämän tekstin perusteella saattaisi käsittää, että, että se ylösnousemus tapahtuu samanaikaisesti. Mutta sitten Jeesuksen viimeisessä testamentissa, eli ilmestyskirjassa, sen sanoman mukaan ilmestyskirjan 20. luvussa näiden kahden ylösnousumuksen välissä näyttäisi olevan aikajakso. Joskus puhutaan tällaista tuhannen vuoden aikajaksosta, koska se tulee tästä ilmestyskirjan 20. luvusta. Se jakeessa kuusi. Viitataan tähän, mitä Johanneksen evankeliumissa sanotaan. Autoas ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Eli siihen, josta Jeesuskin puhui. Ensimmäinen ylösnousemus on se elämän ylösnousemus. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa. Ja nyt tässä tulee esille myöskin tuo käsite toinen kuolema. Ilmestyskirja, yleensäkin raamattu puhuu tästä, käyttäen nimitystä helvetin tulijärvi tai taikka, taikka iankaikkinen kadotus. Ne ovat sama asia. Eli, eli siinä viitataan siihen, että jumalattomat tulevat kohtaamaan lopullisen tuhon, eli toisen kuoleman. Ja, ja se on silloin lopullinen hävitys. Tässä iankaikkisessa tulessa. Siitä puhutaan iankaikkisen tulen rangaistusta. Se, että voimme siitä sitten keskustella ja miettiä, mitä se oikein käytännössä tarkoittaa. Mutta ilmestyskirja vastaa tässä, muut kuolleet eivät vironneet eloon ennen kuin ne tuhat vuotta olivat loppuun kuluneet. Ja tässä viitataan siis siihen, että se toinen ylösnousemus on tämän myöhemmin, tämän tuhannen vuoden päätyttyä, jolloin on tällainen tuomion ylösnousemus jolloin kaikki ne ihmiset, jotka eivät ole pelastusta ottaneet, ovat ilman Jumalaa eläneet, ja eivätkä ole halunneet ottaa sitä armoa vastaan, joka on heille tarjottu, niin hekin joutuvat silloin kohtaamaan sen iankaikkisen kohtalonsa. Sen, että he saavat kuulla lopullisen tuomionsa Jumalan kasvojen edessä. Näin, raamattu jakaa ihmiset siinä mielessä kahteen joukkoon, tämän ylösnousemuksen ja ja ihan kaikki sen kohtalon suhteen. Olet tässä nyt selvittänyt, mitä meille tapahtuu kuollessa aina ylösnousemukseen asti, mutta herra ei ole vielä saapunut ja nyt moni varmasti kyselee, että missä kuolleet ovat juuri nyt. He lepäävät haudoissaan, mutta mikä on heidän tilansa, mitä Raamattu puhuu siitä? Niin useinhan käytetään tällaista sanaa, että, että vainaja on päässyt lepoon ja se on aivan raamatullinen sana, Ilmestyskirjan 14 luku sanoo muun muassa näin, ja minä kuulin äänen taivasta sanovan, kirjoita, autoat ovat ne kuolleet, jotka Herrassa kuolevat tästä edes. Totisesti sano henki, he saavat levätä vaivoistaan. Ja Jeesus itse ystävänsä lasaruksen kuoltua sanoi näin, että ystävämme lasarus nukkuu, mutta minä menen herättämään hänet unesta. Ja lukuisat muutkin raamatun kohdat puhuvat kuolemasta unena, josta Herra herättää viimeisenä päivänä. Usein haudallakin tämä sanotaan lähes poikkeuksetta täällä Suomessakin sanotaan, että kun sanotaan maasta sinä tullut maaksi pitää sinun jälleen tulemaan, sanotaan Herra Jeesus Kristus on herättävä sinut viimeisenä päivänä. Viitataan tähän kuoleman uneen, lepona, niin kuin nukkumisena, josta herätetään viimeisenä päivänä. Ja se viimeinen päivä aivan selvästi raamatun mukaan on päivä, jolloin Jeesus tulee noutamaan omiaan, jolloin haudat avautuvat, koittaa ylösnousemus. Se on hyvin selkeä ja raamatullinen totuus kuolemasta ja se on hyvin lohdullinen myöskin, sillä jos kuolema on tiedotonta unta, niin silloin emme myöskään tajua ajan kulumista. Ne, jotka ovat kuulleet tuhansia vuosia uskossa, eivät tajua, kuin on tuhansia vuosia kulunut ja Jeesus tulee takaisin ja ovat pelastettujen joukossa, ja ne, jotka ovat kuolleet vaikka vasta pari tuntia ennen kuin Jeesus tulee takaisin. Se on aivan sama tuo ajankulu, jos se on tiedotonta unta. Seuraava hetki on se, kun silmät avautuvat ja he näkevät Kristuksen tulevan kirkkaudessa ja haudat avautuvat. Joten se on hyvin lohdullinen opetus, tämä raamatun opetus kuolemasta. Ei ole mitään sellaista epämääräistä välitilaa, jossa mietitään ja ihmetellään, miten täällä elämä omaisilla täällä ajassa sujuu. Tai että täällä voisi olla ajatus siitä, että nyt otetaan yhteyttä kuolleisiin ja voikumpa voisimme keskustella. Tällaista ei ole, sillä itse asiassa psalmissa kuusi sanotaan, sillä kuolemassa ei sinua Herra muisteta, kuka ylistää sinua tuonelassa, kun siellä ei ole minkäänlaista tietoista olemassaoloa. Saarine ja kirja 9. luvussa hyvin selvästi sanotaan, sillä elävät tietävät, että heidän on kuoltava, mutta kuolleet eivät tiedä mitään. Eikä heillä ole paikkaa, vaan heidän muistonsa on unohdettu myös. Heidän rakkautensa, vihansa ja intohimonsa on jo aikoja mennyt. Eikä heillä ole milloinkaan enää osaa missään, mitä tapahtuu auringon alla. No entä sitten Jeesuksen vertaus rikkaasta miehestä ja lasaruksesta, jotka kuitenkin kommunikoivat keskenään? No niin, tämä usein otetaan tässä esille ikään kuin Jeesuksen opetuksena siitä, että mitä tapahtuu kuollessa. Ja usein tähän Jeesuksen kertomukseen liitetään sana vertaus, varsinkin kun sanotaan, että ei hän opettanut mitään ilman vertauksia. Ja tällainen kertomus, samantyyppinen kertomus oli siihen aikaan hyvin yleinen. Ja mitä Jeesus sitten tällä kertomuksella, jossa oli tällaista ruumiillista olemassa puhutaan, puhutaan sormen päästä ja sen koskettamista kieleen ja, ja, niin edelleen. Siinä on hyvin tällaisia symbolisia asioita. Mitä Jeesus täällä loppujen lopuksi halusi sitten opettaa, niin, niin koen hyvin selvästi, että tässä hän oli rikas mies ja köyhä. Eli tämä rikkaus ei ole automaattinen taas siitä, että ihminen pelastuu, vaan yhtä hyvin köyhäkin voi olla paremmassa osassa haudan tuolla puolen. Toisaalta siinä on huolta tällä rikkaalla niistä läheisistä, että he tekisivät parannukset. Jos vain pääsisi vielä kertomaan heille, niin sitten he tekisivät parannukset. Mutta loppujen lopuksi tämä kertomus osoittaa myöskin, että eivät ihmeet ole ratkaisevia evankeliumin asialla. Ja sitten myöskin siinä on se opetus tässä, kertomuksessa, että ihmisen on tehtävä valinta ja ratkaisu tässä ajassa. Sitä ei voi siirtää jonnekin tuonne haudan tuolle puolelle, että sitten tulee uusi mahdollisuus. Tässä ajassa meidän jokaisen on tehtävä täyttä totta elämässämme ja myöskin tehtävä oma valintamme ja ratkaisumme, miten me suhtaudumme Jeesukseen Kristukseen. Vertausta on myös vaikea ymmärtää, kirjaimellisesti senkään vuoksi, että Jeesuksen sanojen mukaan jumalattomat joutuvat tulijärmeen vasta sen jälkeen, kun Kristus on saapunut, eikä heti välittömästi. Silloin, kun viimeinen tuomio on julistettu, sitten se tuli kuluttaa heidät, niin kuin Malakien kirjassa sanotaan. Kuluttaa liekkiin, sanotaan niin, ettei niistä jää jäljelle juurta eikä vartta. Joten kun raamatun kokonaisuus otetaan huomioon, niin tämä Jeesuksen vertaus rikkaasta miestä ja lasaruksestakin asettuu oikeisiin huomiin. No kuolleet odottavat haudoissaan Jeesuksen paluuta, jolloin hän herättää heidät, mutta entä sitten ristin ryöväri, jolle Jeesus lupasi, että tämä olisi hänen kanssaan paratiisissa? Menivätkö he sinne samana päivänä? No oikeastaan tässä niin mahtava kertomushan se on. Todellakin pitkän perjantain ja siihen perustuvan anteeksiantamuksen meidän syntimme tähden siihen perustu, että tällä ryövärilläkin olisi mahdollisuus. Se menikö Jeesus paratiisiin samana päivänä, oikeastaan aika selvä. Jeesus ei voinut mennä sillä, sillä Raamattu sanoo, että paratiisi on siellä, missä Jumalan valtaistuin on. Mutta seuraavana sunuta aamuna, kun Jeesus nousi haudasta, hän sanoo Marjalle, en minä ole vielä mennyt ylös isäni tykö. Eli ei Jeesus ollut siellä eikä siellä ollut ryövärikään. Hänen muuten säärensä myöskin murskattiin, koska todennäköisesti nämä muut ryövärit elivät vielä pidempään. Jeesushan kuoli pitkä perjantaina, mutta nämä toiset viruivat ristillä pidempään. Eli ei ryövärikään siitä mihinkään vielä silloin lähtenyt. Sitten on otettava huomioon, että nämä välimerkit hän raamatun kreikan kielisen alkuteksti on lisätty vasta myöhemmin, joten yhtä hyvin tämän teksti voisi lukea näin jotta se on sopusoinnissa muun raamatun kanssa. Totisesti minä sanon sinulle tänä päivänä, sinun pitää olemaan minun kanssani paratiisissa. Oleellista ei ollut se paratiisin meno kirjaimellisesti sinä päivänä, vaan se, että hän oli pelastettu sinä päivänä, kun hän antoi elämänsä Jeesukselle evankeliumiksi kutsuttu Johannes 3.16 kuuluu, että Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jotta ei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Eli Jumala tahtoo lahjoittaa jokaiselle iankaikkisen elämän. Siitä on juuri kysymys. Kenenkään meidän ei tarvitse pelätä iankaikkista kuolemaa, koska Kristus Jeesus on kuollut meidän tähtämme hän ristillä kärsi sen ihan kaikki sen eron Jumalasta. Vaikka tässä ajassa me joudummekin joskus eroamaan rakkaista. Me erityisesti näin juhlapyhien yhteydessä monille ne läheiset tulevat mieleen, jotka ovat jo siirtyneet haudan lepoon. Jokaiselle meillä on toivoa ja me saamme myöskin panna toivomme suureen Jumalaan ja Kristukseen Jeesukseen, joka on kuoleman voittanut. Hänellä on kuoleman ja tuonelan avaimet ja voimme luottaa siihen, että Jumala ei tee mitään erehdyksiä kenenkään kohdalla. Uskon siihen, että, että kerran me tulemme näkemään se valtavan ihmeellisen päivän, jolloin kuolema on voitettu. Ja Kristus kutsuu kaikki ne, jotka haudoissa lepäävät ylösnousemuksessa, ne, jotka ovat uskossa nukkuneet ian kaikki elämään. Pankaamme toivomme tähän. Rukoillaan sitä yhdessä. Rakas taivaallinen isämme, me tahdomme kiittää sinua siitä, että lähetit Jeesuksen tänne maailmaan kuolemalla kuoleman voittamaan. Kiitos siitä, että meidän ei tarvitse pelätä kuoleman edessä, sillä sinä olet valmistanut meille toivon, joka kantaa haudan tuolle puolen, joka kantaa sen elämään sen tähden, mitä Jeesus Kristus on ristillä tehnyt. Kiitos Jeesus, että sinä tarjoat tätä ihan elämän vaihtoehtoa meille kaikille. Niin kuin sinun sanassasi sanotaan, että jokainen joka tahtoo, sinä annat voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapseksi. Herra, kuule meidän rukouksemme Jeesuksen nimessä. Amen.